Pikkujalat verkkokaupassa vertaillaan nyt Affenzahnin kesätennareita, kun usein kysytään, että mikä ero on tällä Knit-tennarilla tuohon Cotton-tennariin. Cotton on mulla nyt kädessä, uusi kiva Shark-väri, tai Shark on tämän nimikkoeläin, kun kaikilla väreillä on joku nimikkoeläin. Ja tässä on avannut tarratkin, kun yksikätisesti toimin ja näytän teille, että hyvin pehmonen on ja varvastila on optimaalinen. Ja 2 tarraa on kummassakin mallissa, kokoja 21-32 ja nyt tänä vuonna myös 33 ja 34 osassa värejä. Ja tämä on tosiaan nimensä mukaisesti, tämä Cotton on luomupuuvillaa ja pikkasen paksumpi, mutta ihanan pehmonen ja pehmenee edelleen käytössä reippaasti. Sitten tästä otan tämän yhden Knitin ja samalla lailla joustava on. Pikkasen ohuemmat on nämä materiaalit. Tässä on tämä Knit ja sisällä on tuommoista mesh-vuorta ja hyvin joustavat ovat molemmat. Pikkasen pidempi tarra tai tarrat on tässä Cottonissa. Mittasin nyt tästä koosta 25, että ylempi tarra oli 1,5 senttiä tässä Cottonissa pidempi. Ei tiedetä miksi, mutta näin se on. Ja että jos sillä on merkitystä, niin kannattaa muistaa, että Cottonissa pikkasen pidemmät tarrat. Ja mä mietin jo, että onko tässä edes kaikkia värejä, kun niitä on niin tosi paljon. Ihania uusia on tässä tämä juhlavuoden väri ja Creative Bear ja tässä on tuttu Flamingo entuudestaan. Ja samalla Affenzahnin pohjalla on sitten tämmöisiä slipper-malleja, on Shark ja Bird, joissa on sama pohja. Ohuemmat materiaalit, joten näähän on sitten ihan tämmöiset löperät, jotka käy sisätossuiksikin, mutta mikä sitten kuivalla kelillä voi tietysti kesäkelillä ulkoillakin. Ja tämmöinen yksitarrainen malli Movi on ihan uusi. Että tällaisia tennareita on paljon, pikkujalat verkkokaupassa ja mitat ja kaikki tiedot on siellä kaupassa ja kysykää lisää, jos joku asia jää mietityttämään. Tervetuloa pikkujalat.fi.